Nyt tässä tapahtui sellainen jännä muutos, että vaihdoimme osia apua. Elikin minä olen nyt Sly. Mitä tätä? Jumalista, se on tossa. Kökkävi. Turhaa. Älä löytää. Eikö se upa tähtää? Se hyppii. Ei, minä hukun. Minäpä voitan taas. No nyt kerran jästäs, kun sulla ei vaan ai. Voi ruttu. Hakeutu valmius. Ei, mitä mä teen? Apua! Ei! Mitä sä huurat? Ai! Kuolevan kanootti vie minut! Anna astuli! Te oot! Sykällä! Ai, tää on ihan epäreilu, kun edes mainitaan vaikka kepillä, niin sitten ei nostaa. Tällä koneella on jotain mua vastaan silloin, kun mä pelaan Slylle. Niin sen takia karmelitaan mulle koputtaa. Päästiin köimään. Miksi? Poliisi, ilman poliisia täällä ei olisi minkäänlaista järjestystä. Mikä? Mitä sä oot kävellä? Wow! Ei, mä olen ihan hukattu täällä. Tarviiko jotain tarkkaa ammutaan sulla? Kuka on sulla? Siis ne ei kun nyt mä hukkasin sun. No niin, johan nyt tässä tapahtui pieni filmiongelma, mutta nyt jatkamme. Mä en enää muista tilannetta, kumpi johtaa! Just. No sovitaan sitten minä. En kyllä kauaa. Apua! Viimeinen tulee! Don't shoot me! Oh, stop on a bitch! What? I kill you! I kill you too! Minä johdan! Apua! Mä huppeloin täällä! Ei, totta! Oli kun oli niin, voit olla, ei! Pau, pau! Jos nörri voittaa, meidän on otettava vielä yksi erä. Että tulee tasapeli. Ja jos sä voitat, niin sitten ei taas. Se on hyvä! Sekin epäreilu. Vaadin tasa-arvoa. Joo. No, minä voitan! Apua, minä ei! Tarvitaan uusi. Ai niin. Oletko minä vielä Sly? No ole. Okei, sinun pitää olla helpompi. Mitä? Sinun pitää olla helpompi, jotta minä voitan. Okei, mä lähden tuntemattomaan. No lähden tuntemattomaan mieluummin. Ei, siellä on hankalaa.